tanto sì, che vuoi l'uoia. Hyvä tämä capture-kartti on, että ei tarvii nyt se jättää mitään erityishommia. Ja kun vaan pellää. Tulee ihan paskapelissä. Tässä on hyvä pesä. Tulkaa tänne, mulla on täällä pesä. Vittu! Törkäs tuosta tuossa. Parempi kuin
Black Opsin on ne. Alakki. No! Ei voi olla totta, vittu! Vittu runta mulla on saa. Vittu mitä jätkiä. Ne on vittu. No vittu! Aina tuolla tiskin takana tuu vitu jätkä saatana. Vitun kylpää. Siellä oli jossa, minä olen täällä puutakana, vittu, minä olen täällä puskas, minä olen tämmönen puska, minä olen vittu taikuri, minä olen muuttunut puskas. Vittu on paskanukka. Vittu on paska, vittu, otetko minut ampua, saatana. Mikä se siellä ryömi saa? Vieläkö se ryömmitä? Vittu, vittu, vittu! Ei ryöminyt, vaan hyökkäs. Osuuko meret? Oi vittu. No! Sieltä sivusta, voi vittu! Oliko se nyt sitä? 13-12, no. Plus on mulle kuitenkin.